Hei, tiedättekö muuten? Ahalse Tuupilla on aika monta videoa. Ja tässä on niistä yksi. Ahalse Tuupilla on yhteensä jotain 34 ohjelmaa. Tämähän on 35. Tallielämä on niistä kaikista katsotuin. Sitä on katsottu jotain 1200 kertaa. Ahalse Tuupi, kaikki videoita katsottu yhteensä 8108 kertaa. Tää ja tila ei ole 12. Tuupivideoista katsottu noin 34 eri maassa. Tiedättekö mikä on huono? No. Tää hanke loppuu. Eikö me sitten enää kuvata tehdä videoita? No tietty kuvata. Ahos, tuu pietka itsenäisesti. Täällä on muuten aika kuuma. Otetaan takit pois. Ai ai ai. Ihan hirveä kuuma. I open up my soul.